Tämän sunnuntain evankeliumiteksti on Matteuksesta ja kuuluu näin. Jeesus Kristus syntyi näin. Maria, Jeesuksen äiti, oli luvattu vaimoksi Joosefille. Ennen kuin he ehtivät olla yhdessä, Marian huomattiin olevan raskaana Pyhästä Hengestä. Joosef oli oikeamielinen mies, eikä hän tahtonut häpäistä Mariaa, vaan päätti purkaa kihlauksen kaikessa hiljaisuudessa. Kun Joosef suunnitteli tätä, hänelle ilmestyi unessa Herran enkeli, joka sanoi: Joosef, Daavidin poika, älä pelkää ottaa Mariaa vaimoksesi. Se, mikä hänessä on sanottu alkuunsa, on peräisin Pyhästä Hengestä. Maria synnyttää pojan ja sinun on annettava pojalle nimeksi Jeesus. Hän näet pelastaa kansansa sen synneistä. Tämä tapahtui, jotta profeetan välittämä Herran ilmoitus toteutuisi. Neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan, jolla annetaan nimeksi Immanuel. Immanuel tarkoittaa, että Jumala on kanssamme. Unesta herättöön Joosef teki niin kuin enkeli käskenyt ja otti Marian vaimokseen. Ennen kuin menen tähän sanaan, niin tiedättekö, mikä on semmoinen niin kuin rakastavan yhteisön yksi piirre? No, ei tarvitse vastata. Mä voin vastata tähän hienoon kysymykseen ihan itse. Eli sehän on semmoinen, että sut tunnetaan ja silti sua niin kuin kutsutaan ja sinua rakastetaan. Nimittäin tässä mä niin kuin tajusin tänne tullessa, niin tuossa penkissä Riikka kuiskasi mulle, että tuolla on muuten sitten vesikannu. Tuommoinen isompi kastelukannu, joka näkee, niin tuolla kuusen takana on semmoinen, että on niin kuin varauduttu tavallaan siihen, että jos lähtee niin kuin laukalle liikaa ja pitää viilentää, niin on niin kuin vesikannu. Ja sitten mä oon niin kuin miettinyt tänään koko päivän, kun tässä on tätä verkoston elämää saanut elää, että kun yleensä on semmoiset niin kuin lämpäri orkesterit tai yhtyeet tai tämmöiset järkätty. Ja nytkin on tänään sitten niin kuin ensimmäisen kertansa saanut tämmöinen lauluyhtye, mutta se laulaa aina mun jälkeen. Että mikä juttu tässä on. Että tässäkin on niin kuin varauduttu sillä lailla, että jos tunnelma niin kuin jäätyy tässä saaren aikana tai tulee liian lakipitoista tekstiä, niin sitten niin kuin palautetaan sillä lailla niin kuin armoon ja sillä lailla niin kuin semmoiseen lämpöön takaisin tämä tilanne. Niin tämä on, niin kuin semmoinen, tämä on niin kuin kiva tulla tänne verkostolle puhumaan, kun huomaa, että sinut tunnetaan ja sinusta välitetään ja huolehditaan ja rakastetaan. No, mutta tämmöinen teksti on, tämä neljäs adventtihan on Marialle omistettu päivä, mutta mä en kauheasti Mariaa nyt mene enkä uppoudu. Ja mä oikeastaan tämän puheeni nimeäisin sillä ajatuksella kuin Jumalan toimintatapa. Musta tämä teksti ja sen tuomat ajatukset puhuu paljon siitä, että millainen Jumala on, miten hän toimii tässä maailmassa. Jos me mennään ensimmäinen kuva tuonne ensimmäiseen joulun aikaan, tai jos ollaan ihan tarkkoja, niin tämä teksti on varmaan siellä 6-7 kuukautta ennen Jeesuksen syntymää kerrottu tai tapahtunut, tai tämä on taltioitu sitten tietysti myöhemmin ylös. Mutta tämä kertoo siitä tilanteesta ja kertoo hyvin siitä, millainen on Jumalan toimintatapa. Tässähän tietysti on Maria yhtenä päähenkilönä. Ja jos ajatellaan, että millainen Maria oli, niin Maria oli todennäköisesti semmoinen teini-ikäinen tyttö. Anteeksi, ei saa tytötellä, nuori nainen. Ja Maria oli todennäköisesti kiilattu vähän vanhemmalle miehelle. Ehkä tällä miehellä on avioliitto takana. Ensimmäinen puoliso on kuollut. Ja voi olla, että siellä Joosefilla oli myös lapsia. Ei me tiedetä, enkä mä rupea väittämään, eikä kannata tulla väittelemään tästä teologisesti. Mä en jaksa keskittyä siihen, oliko vai eikö ollut. Mutta kuitenkin, ehkä Joosef oli tämmöinen tyyppi. Ja se ainakin, mitä Joosefista tästä tekstistä voidaan lukea, niin hän oli tämmöinen kunnon mies. Hän oli oikeamielinen ja hyvin tarkka asioista, hyvin pedantti tyyppi ehkä.
sen me voidaan niin kuin jotenkin päätellä tästä tekstistä. Mutta yhtä kaikki, niin Maria oli varmasti peloissansa. Joosef oli varmasti hämmentynyt. Ja ensimmäinen joulu tai sitä edeltävät kertomukset niin kertoo tämmöisestä hyvin syvästä niin kuin hämmennyksestä ja ristiriitaisuudesta ja tämmöistä härdellistä. Mikään ei ole oikeastaan niin kuin sillä lailla järjestyksessä. Jos me mennään vähän siihen ympäristöön, niin tuona aikana, niin kuin me sitten myöhemmin jouluna luetaan evankeliumista, niin syntyi tämä maailman vihatuin eläinlaji, eli verokarhu. Ja oli ehkä tietoa siitä, että nyt tulee tämmöinen verollepano muutamien kuukausien päästä ja pitää lähteä sinne Daavidin kaupunkiin. Ja varmasti hyvin hämmentävää. Siellä oli Rooman valtakunta, että mitä tämä tarkoittaa, miten me pärjätään tässä tilanteessa, miten me selvitään tässä tilanteessa eteenpäin. Eli oikeastaan mikään ei ollut varmaa, mikään ei ollut selvää, vaan kaikki oli yhtä hämmennystä. Näin mä luen täältä tekstistä. Jos ajatellaan, niin juutalainen Joosef, hänelle ilmestyy enkeli, hän saa unen, hänelle ilmoitetaan, että sun pitää tehdä tällä tavalla. Ja sitten kuitenkin Joosef teki. Eli hyvin tämmöinen niinku sekava kertomus ensimmäisestä joulusta. Mutta kuitenkin tämän kaiken keskelle Jumala ilmestyy. Jumala tuo rauhansa, Jumala tuo selkeytensä. Jumala tuo rakkautensa, Jumala tuo toivonsa, kaiken tämän hämmennyksen keskelle. Ja tämä on mun mielestä se Jumalan toimintatapa. Me varmasti valmistellaan ja odotetaan joulua ja rakennetaan joulua ja ajatellaan, että se pitää mennä tietyllä kaavalla, tietyllä tavalla. Ja meillä on hyvin paljon valmista ja meidän ympäristö on kuitenkin kaikesta huolimatta niin kuin suhteellisen niin kuin selkeä. Ihan toisenlainen maailma, ihan toisenlainen tilanne oli tässä ensimmäisenä jouluna. Mutta se, mikä sieltä tulee esille, on se, miten Jumala toimii. Hän tuo epäselvyyden keskelle selkeyden. Hän tuo rauhattomuuden keskelle rauhan. Hän ei odota sitä, että olisi mitään valmista, vaan hän tulee valmistautumattomien ihmisten elämään tuomaan jotain valmista. Hän tuo sen rauhan, mikä on kaikkea ymmärrystä ylempi, Jumalan rauhan, kaiken tämmöisen keskelle. No mä heitän sitten seuraavan kuvan eiliselle päivälle. Mä olin yhdessä kaupungissa, mä oon sitä kuvailusta kaupunkia, siellä on semmoinen kirkko, joka paloi muutama vuosi sitten ja siellä on vanha kaupunki ja siellä voi aistia tämmöistä joulun tunnelmaa ja oikein sopiva paikka keski-ikäiselle miehelle ja vaimolle käppäille siellä ja jättää lapset kotiin tekemään jotain muuta, vaikka siivoamaan ja aistia joulun tunnelmaa. Mutta mulle kävi sillä lailla tässä, kun olin aistimassa tätä joulun tunnelmaa tässä kaupungissa, mentiin kahvilaan, niin mä yhtäkkiä huomasin, että mä oon tämmöisen kirkollisen kuplan sisällä. Mun ympärillä oli nimittäin ihan, niin kuin ensimmäisenä jouluna oli valtava joukko enkeleitä, niin mun ympärillä oli valtava joukko seurakuntaihmisiä. Mä siinä niin kuin kaiken keskellä yritin olla niin kuin huomaamaton ja vetää sitä fetapiirakkaani kiduksiin ja juoda kahvini. Ja mä ajattelin, että mä en halua antautua tälle keskustelulle millään tavalla. Mutta mä en ole voinut olla kuulematta sitä ja mä nyt taaskin sanon, että mä en nyt arvostele ketään ihmistä enkä niin kuin
he ovat arvokkaita ihmisiä ja tekevät arvokasta työtä ja monia tämmöisiä ihan hyviä vapaaehtoisia, muita oli varmasti siinä joukossa. Mutta mä kuuntelin sitä puhetta, mikä siellä oli. Ja se oli hyvin pessimististä. Se oli hyvin semmoista niin kuin tämän päivän kirkon puhetta, että kun väki vähenee ja kohta meillä ei ole ketään täällä kirkossa ja kun me menetetään kaikki nämä kirkkorakennukset se niin kuin se kupla paisui siinä mun ympärillä ja mä yritin niin kuin, että mä pääsin äkkiä pois tästä, että tämä ei lisää mun niin kuin joulun odotusta ja tunnelmaa millään tavalla. Tajusin sitten jossain vaiheessa, siinä oli tämmöinen seurakuntayhtymän retki meneillään, eräs pääkaupunkiseudun seurakuntayhtymä, ja te voitte sitä miettiä kotona sitten, mutta verkostolla ei ole toimintaa tämän yhtymän alueella. Eli semmoinen pääkaupunkiseudun yhtymä. Mutta se, mitä mä menin siitä ulos, niin mä mietin sitä, että mä en kuulu tuossa mitään siitä Jumalan toimintatavasta, mitä tässä ensimmäisessä joulun ajan kertomuksessa on. Siinä ei ollut mitään sellaista ihan normaalia puhetta, mitä me usein puhutaan, mutta siinä ei ollut mitään semmoista, mikä olisi kertonut jotain siitä, mikä on Jumalan toimintatapa, miten Jumala toimii, miten Jumala toimii tässä maailmassa. Siinä oli kyllä organisaatioita ja rakenteita ja ihmisiä ja sitä, että pidot ei parane, kun väki vähenee ja kohta kaikki loppuu. Ja tuli siellä Raamattuunkin vetoaminen siihen, että löytääkö Jeesus uskoamaan päätä, kun hän tulee tänne ja kaikki tämmöiset. Mutta siinä ei ollut kuitenkaan mun mielestä Jumalan toimintatapaa. Ja mun ajatukset siirtyi jotenkin kolmanteen mielikuvaan, että mihinkä, millaiseen toimintatapaan, minkälaiseen tilanteeseen Jumala kutsuu meitä tänä jouluna. Mihinkä meitä kutsutaan. Ja me nähdään se kutsu, me kuullaan se hyvin mediasta. Me ei tarvitse katsoa, kun yhdet uutiset, niin me nähdään se, mihinkä Jumala kutsuu meitä tällä hetkellä. Me nähdään Ukrainan sota. Me nähdään se, että meidän naapurimaa hyökkää Ukrainaan. Me nähdään se hätä, mikä siellä on. Me nähdään mediasta tänä päivänä hyvin selkeästi se, että tämän päivän nuorilla on äärimmäinen hätä. On valtava määrä ongelmia mielenterveyden kanssa. On valtava määrä monenlaisia ongelmia. Mä oon tässä paljon viimeisen vuoden aikana perehtynyt ja päässyt hyvinkin syvälle katsomaan sitä, mitä tarkoittaa olla ihmiskaupan uhrina. Meillä on valtava ilmiö kaiken alla, jossa on ihmisiä, joita myydään ja ostetaan kuin tulitikkuaskeja. Näitä luetteloita voisi jatkaa tässä vaikka kuinka pitkälle. Mutta tämä on se epätäydellinen maailma. Tämä on se maailma, se sekava maailma, jonne Jumala meitä kutsuu tänä jouluna. Ja mä haastan teitä jokaista niin kuin pohtimaan, että millä pienellä paikalla, millä omalla paikalla sä voit olla toteuttamassa Jumalan toimintatapaa, Jumalan tahtoa, tuomassa Jumalan rauhaa jonkun tilanteen keskelle, jonkun ihmisen elämää. Miten sä voit olla tuomassa konkreettisesti Jumalan armon, sen lämmön, sen rakkauden
jonkun tai joidenkin ihmisten elämää. Me seurakuntana ei menestytä millään muulla toimintatavalla kuin sillä Jumalan toimintatavalla. Ja Jumalan toimintatapa on se, että hän kutsuu kaiken tämän epätäydellisyyden keskelle tuomaan täydellisen rauhan. Tuomaan sitä, mistä me täällä niin usein puhumme, mitä meidän sydämessä on. Jos me haluamme nähdä Kristuksen kasvot, jos sä haluat nähdä Jumalan kasvosta kasvoihin Jeesuksen kautta tänä jouluna, niin se tapahtuu sillä tavalla, että kuuntelet sitä Pyhän Hengen ääntä, joka kutsuu toteuttamaan Jumalan tahtoa, Jumalan toimintatapaa, Jumalan työtapaa tämän maailman ihmisten elämässä. Ja silloin kun me mennään sinne, silloin me nähdään, millainen Jeesus on, millaista Jumalan rakkaus on, mitä Jumalan rauha on konkreettisesti. Me ei ehkä nähdä sitä aina näissä saleissa, mutta me näemme sen näissä ihmisissä, jotka ovat kaikella tavalla epäonnistuneita, joiden elämä on kaikella tavalla epätäydellistä, jotka elävät syvien kriisien keskellä. Siellä me voidaan nähdä, mitä on Jumalan rakkaus, millaiset ovat Jumalan kasvot Jeesuksessa. Siihen meitä kutsutaan. Ei siihen, että me pohditaan sitä, että huonosti menee, eikä tästä mitään tule. Jumalan maailmassa menee silloin hyvin, kun me menemme sinne, missä menee kaikista huonoimmin. Rukoillaan yhdessä. Rakas Jeesus Kristus vapahtaja, sä näet sen kutsun meidän sydämessä sinne, missä on rauhattomuutta. Sä kutsut meitä tekemään työtä Ukrainan kansan keskellä. Sä kutsut meitä rukoilemaan ja löytämään keinoja Pyhän Hengen inspiraatiossa, miten me voidaan olla auttamassa. Sä näet tänä jouluna kaikki nuoret, jotka kärsii. Sä kutsut meitä tänä jouluna siihen, että me voisimme olla viemässä Jumalan rakkautta kaiken tämän keskelle. Ja nähdä itse, Jeesus, sinun kasvot näissä ihmisissä. Nähdä sen, mitä on sinun rauhasi kaiken rauhattomuuden keskellä. Näitä asioita, mihin sä kutsut meitä, on loputon määrä. Ja meille jokaiselle on paikka. Ja se paikka on meille se, missä me saamme nähdä Jeesus sinut. Ja saamme tuoda sinun rakkauden, sinun ymmärryksen, sinun hyvän tahdon, sinun toivon ja sinun rauhasi kaiken rauhattomuuden keskelle. Kiitos siitä, että meillä on Pyhä Henki, Immanuel, Jumala meidän kanssamme, Jumala meidän keskellämme, meidän sydämissämme. Lämmitä sinä meidän välit siihen henkeen, joka on meidän sisällä. Sä näet, kaikilla meillä on omat tapamme erkaantua sinusta. Me ollaan hetki hiljaa ja voidaan jokainen kertoa Jumalalle se, millä tavalla minun sydän on erkaantunut sinusta. Jeesus, sä näet meidän kaikkien kohdalla sen sydämen eron sinusta, sen synnin, joka on viilentänyt meidän rakkautta sinuun ja sitä kautta tämän maailman ihmisiin. Anna se meille anteeksi. Sä sanot sanassa, että
Olet rakastanut maailmaa niin paljon, että olet antanut ainoan poikasi, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tähän sanaan turvaten mä saan julistaa omat ja sinun syntisi anteeksi annetuiksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.